Tervetuloa tämän jakson Kasogolfiin. Mun nimi on Alfredo, varmasti tiedät. Tänään ollaan scramblettaa aurinkogolfista Naantalissa. Golfpiste oli kutsunut meidät tänne kisaan. Tää on tämmönen golfpisteen kesäkiertue, eli monelle eri kentällä on näitä kisoja. Tän kauden avastaa eka, siksi me ollaan täällä. Tullaan tulevaisuudessa lisää näihin. Ja scrambessa meidän parina on Mr. Antti Anaconda. Hello! Raffigolfi. Ja takaysi tosiaankin pelataan, että jos sä oot tullut Antin videolta, tervetuloa. Jos sä oot nyt eka kerralla tässä mun videolla, niin me toki katsoo Antin videolla. Eka, etuysi, sit tuu tänne. Joo, okei. Okay. Oliks mitään muuta? Meidän slope oli 6 ja me ollaan tällä hetkellä -5 tilanteen slopein kanssa. Scratchista me ollaan eveni. Joo, ja mä en oo varma itse asiassa saadaanko me 1 vai 2 eteen tähän Allun takaysille. Anyways, ei ole perattu ehkä niin hyvin mitä haluttais, joten lähdetään yrittämään. Let's go! Ei! Okei. Okay. Ei tullut fadeita. Otaks rauda? Joo. Joo, lyö rauta. Se oli päivän aika draw. Väärän väylän. Alright, säkin tuut sinne. Alas. Jäi. Jäikö? Jäi. Talvi greeni. Paljon sano. Ei, 96. Niin. 96 ja Neuvostoliitto. Mä otan 48. Joo. Aika monta bunulyöntiä ollaan lyönyt. On muuten oikeesti yllättävän monta. Ihan hyvin päästy niistä ulos. Jep. Ai ai ai. Lapa auki, kroppa kiinni ja ihan sikana oikealle. Okay. Mitta hyvä, lyönti huono. Mä lyön pitchin sellasen choke and dalin. Säkin vähän huukkas. Samoin mestoon molemmat. Meillä on taas tämmöset niinku tosi vaikeet paarihakemista nyt tääkin väylä. Joo. Ei oo niinku... Sit kun nää on näitä talvigreenin väyliä, meidän pitäis niinku hyökätä täällä. Mm. Ja me vähän kärsitään. Muistakaa korjata hei. Kattokaa tätä. Huomaa, että Allu on ollut hommissa. Reunat. Saa tehdä tällä. Noin. Se on sit kiva seuraavalla. No ei. Noniin. Mä otin sen pois päät. Joo, okei. Okay, odot. No, joo, me... Se oli vähän... Noniin. Makauta. Se niinku hyppäsi, mutta tänä aamulla lähti 4 aamu herännyt ja lähtenä ajaa 5 jälkeen. Mä tulin himokselta, missä mä olin muutaman päivän. Hetkinen! Allu, eikö se ollut pöödi? Oliks sä? Ei kuin pa... Niin, himoksella olin. 76 tuli pelattu sun kameraa. Mä toki katsoin se video. Nyt on par kolkki. Tää pelaa. 1-2-5. Minkä mä tuon sulle? Rauta 9, kiitos. On mitta. On mitta. Mene, vähän lyhyt. Sieltä ei ikinä tiedä mikä sieltä tulee, niin nyt sieltä tulee taas tommonen niinku... Spray and pray. No se on sitä näin. CS. Taas me tää mun. Joo, ei me ehkä sillä mennä. Mennään täällä, mä otan tätä putin tästä. Okei. Okay. Siinä. Aika pieni green. Otetaan me lippu pois. Joo, otetaan taka veks. Ylämäki ainakin. Mun mielestä tuossa oikea vasen näyttäisi ylhää. Okei. Okay. No, mun putista aina selvii. Sä et lyönyt sitä ollut. Sä et vieläkään lyönyt. Sä et kyllä lyönyt. Mä en tykkää lyödä niitä. Mä tykkään, että peröt lyhyeksi. Vaan pitää putata sitä palloa. Ei vittu. Siinä oli yrittämistä. Laitaanko takas? Ei vittu. Hyvä bussin kuva. Mitä siellä on? Se joku lyömässä? Sulla on keskelle väylää. Joo. Kiitos. Miten siihen tuli tuolla ylhäällä? Onko se noin kova tuuli? Se on hyvä. Se oli eka menossa ihan suoraan ja... Paljon sulla kärrää toi? No tää on joku periaatteessa 170. Ei vitsi!
Raffi golf, raffi meininki. Oho, oho. Me ollaan fakis. Meillä olisi ollut ihan iikeellä mestot. Ei vittu. Casual golfi, helvetin kasuaalimeno. Löytyy. Kumman me mennään ihan oikeesti? Sun oma. Okay. Se on parempi lai. Mikä meillä on mitta? 48. 48 metriä. Voi olla, että oli aika erikoinen shotraceri, vaikka näytti, että menee tuonne mettään. Kallion kautta, niin rölli antoi meille anteeksi. Ei tää käynyt mikään helppoa. Ei jaksa alamäki. Vittu, on se siihen hiakkaan, se kuoli. Se kuoli ihan saman tien. Mene, se on hyvän näköinen. Mene nyt vähän. On hieno. Let's go! Meillä on Pirkku mestat. Long time no see. My man, Allu Casual Golf. Oho. Mä luulin, että se oli ihan lyhyt. Ei ollut shortsit, oli pitkät housut. Nämä lyhyet. Kyllä. Hei. Yes. Birdie. Come on. Long time no see. Saatiin yksi birdie sunkin kanavalle. Birdie juna. Nyt mä tähän. Boke. Yeah. Pari on ollut, että teette sama uudelleen. Okei. Okay. Lähdetään takas. Kova tuuli. Tää ihan tuulaa. Jep. No ehkä sinne just et halunnut. Bar! Joo. Meni yli! Antti lähti jättiin palloa, jonka se löi tonne. Lippu on tuolla. Minä olen siinä. No niin! 150 oli. Joo, 150. Vasta dunnedi. Mulla on siinä oikealla edes. Pallo liikkuu. Sä tuut siinä samaan paikkaan. Lyhyen. Mitä? Joo. Tuuli. Jos meni äänet, ei tiedetä miksi. Se on jo mun brändin mukaista. Mä en kyllä nyt ymmärrä, miten hitos nuo äänet vaan yhtäkkiä lähti. Joo. No mut ei mitään, mä keksisin. No, mä tietää jo. Ei. Vähän duffasit joo, sen. Joo, se duffasi ihan täysin. Ja mä vedin sitten... hihaa. Ja on vähän vaikeuksia tällä. Vähän. Vähän niinku turhan vaikeuksia. Hienoo. Miks meillä on niin vaikeat? En mä tiedä. Meillä on joku paine tässä. Mistä meillä on paineet? En mä tiedä. Mee sisään, ei vitsi! Ihan samanlainen. Ihan tismalleen samanlainen. Kato, kyllä mä sanon Allu, että tota... Ei ihme, että me ei vähän käy masentaa tää. Voidaan mennä tää mun pallo. Joo. Oi jumalauta. Thanks. Jostain jotain väkevää. Mut taas tehtiin, kyllä mä sanon nyt niinku oikeesti keittää. Voidaanko me lähteä alun himaa? Kyllä tekis meidän vetää kännit nyt. Oi, ihan, siis ihan rehellisesti, harvoin mulla tekee mieleen, mutta Scrambler's tuplabogi, niin oikeesti ottaa päähän tosi paljon. Tekis mieli kiroilla, mutta lähdetäänkö himaa? On tää kyllä niinku niin paska laji, että... Mä vaihan padeli ensi kesän, se on ihan varma homma. Hoidetaan nää yhteistyöt pois ja ensi kerralla niin padeli golf. Vittu, et vituttaa kyllä niinku tuplaboki. Mitä vittua? Danger zone, danger zone. On hyvä. Toi on hyvä linja. Se on pitkällä. Come on Allu, hieno veto. Yes. Oli vähän semmonen tuplaboki, että nyt saatana. Täyttä vitutusta. Okei, nyt voi lyödä niinku täysiä sit. Joo. Vähän liian aggressiivinen linja. Hei pallo.
Mä otan yhden pallon täältä. Sanoit, se etsii pallon, niin se löytää sen. On hyvä. Vähän oikee, mutta... Ei se faden hyvä. Yhtään. Onks miksi pitusti pitkäksi? Se meni... Joo. Mä otan nelosen. Dro. Itse kun sekin menee nyt tonne oikealle. Älä mene bunu. Bunu. Suoraan biitsille. Hyvä veto oli. Hyvä veto. Hei, siinä oli jo golfi. Siinä oli niinku hyvin lyöntejä, mutta vähän suuntaus oli. No. Mene vähän. Ei, se lähti liian korkealle. Vitsi, just väärään kohtaan. Oi vitsi, oli kyllä hyvä. Aivan sama. Siisti Civic. Kyllä. Tuu mikään blosis. Munkin tekis mieli vetää spuuni. Tähän vittu hirveä blosis. Niin on, ihan hullu. Oho, se ei slaissan yhtään. Huukkas. Eikö se vete? Varmaan joo. Vantti! Se on droota. Se leikkaa läpi. Mene! Vielä otti pomput oikeelle. Kiitos. Se on päivän paras lyönti. Let's go. Se oli oikeesti päivän paras. Ihan ehdottomasti. Se oli helvetin hyvä. Mä tiedän mitä mä teen. Oho, sähän annat sillä. Mun ei pitänyt ihan tollaista niinku bounce. Mene nyt oikeesti vähän. Vitsi, meillä jää pitkät paariputit. Nice. Toi, se oli tos. Nice. Menee. Kiitos. Come on! Miksi näitä baariseivejä pitää tehdä? Häh? Koska me ollaan... Huonoja. Raffi golf ja kasua golf. 66-65. Hyvä, että päästään alla paar. Joo, ennen kaikkea. Ja huukki. Otako rauda? Mä luulen, että nyt aletaan vaan pommittaa. Me ollaan löydetty palloja sen verran, että... Lähetetään ne takas, jos pitää. Hyvä Ana! Pysyykö se? Se on siellä rajalla kyllä silti. Ja se on hyvä. On se. Pomppu. Satku nelonen ja 4-8 vetke. Yes sir! Okei. Okay, let's go. Sähän tuli takas sieltä. Pitkä. Oikeesti nyt tekis mieltä aloittaa se padeli. Laittakaa kommentti tuohon alas, jos mennään kasuakoffi Allun kanssa, niin hot joogaa. Joo. Ja aloitetaan padeli yhdessä. Ja sit sen jälkeen on pilates. Yes. Se on kiva. Alas nyt, herra jumala. Millä sä vedit? Se oli pitch, mutta se oli tosi kevyt. Se onkin ainut, mitä täällä on kevyttä. Mä oon aika raskas. Noniin, okei. Kivoja mäntyä. Joo. Stop. Mä lähdin hakee ihan. Hyvä. Kivo mänty. Kato, tuli kalliolta alas. Väylälle. Se on autti. Kiitos ja nähdään seuraavalla videolla. Se on moro. Aha, soketti. Siisti sivikki. Joo. Tää on kyllä niin taputeltu tää päivä. Pahoittelut katsojille.
Se on ollut nyt viimeinen väylä. Muudan sillä 2-5 pelillisasta. Mutta torin paistaa ja on ollut kiva. Mä oon ehkä vähän uudet. Sama. Metsä. Se on raffigolfia, metsägolfia, terveisiä. Joo. Rölille. Hei, tärkeä, että se tuntui hyvältä. Niin. Heitäpä cover tohon päälle. Aika kiva. Alas. Se oli vika hyvä pitch. Anaconda. Vitti liikaa peliä. Sekin on riittää. Hyvä oli. Niin. On. Antti on siellä. Ei se vajaa ole. Kato. Ei jumakautta. Se oli vähän niinku huulilla. Kiitos. Seurasta, kiitos. Antti juoksee kakalle. Halo? Halo, vittu, oli kyllä aika vettä. Kiitos, että video loppuu. Me jätetään nää jätteet tänne Naantaliin ja... Joo, muistakaa tilaa Antin kanava. Ja Kallun kanava. Joo, ja me nähdään seuraavan videolla. Joo. Toivottavasti ei näy samoit merkit.